moukkua sieltä. Anna vähän moukkua. Anna 30 sekkaa mennyt. Näin. Se voi itsekin vähän töötätää. Kädet hauiksilla sieltä. Lisää vaan. Moukkua vähän. Kädet hauiksille. Kädet hauiksille vaan. Kädet sisälle. Oi, hyvä! Vähän positio. Ale, tapio positio ja vähän moukkua sillä vasemmalla kädellä. Minuutti. Siinä on hyvä paljon olla vähän aina lähellä. Hyvä, Ante! Ylös! Hyvä! Peksi Tomo kyllä. Käännä vaan. Käännä vaan. Käännä. Hyvä. Ja taas näin rakentaa. Hyvä vai sieltä. Lyöt suoraan kaulaa. Hyvä. Puristat vaan. Siihen tulee. Rauha. Kämmenet vastakkain vaan. Siihen tulee. Pidä. Tasainen puristus. Tasainen. Tasainen.